Tuija Hyyrynen, entinen maajoukkuepelaaja, Juventus-pelaaja. Mitä haluaisit sanoa Football Eventsin leirillä oleville tyttöjunioreille? No ensinnäkin oli ihan mahtavaa nähdä, että on näin paljon innokkaita tyttöjä paikalla. Ja tosiaan haluaisin kannustaa kaikkia unelmoimaan isosti ja tekee semmoisia pieniä tavoitteita siihen omaan foodisuraan ja siihen arkeen, että ottaa vastuuta siitä omasta tekemisestä. Ja nämä on niin pieniä valintoisia arjessa, jotka vie sit uralle eteenpäin, että osaa syödä hyvin, nukkuu hyvin ja lepää, harjoittelee. Kova työnteko on se, niin kuin, mistä ei pääse mihinkään, että se tuottaa hedelmää ja päättäväisyys. Se, että kun jotain päättää, niin sitten menee sitä kohti täysillä ja antaa siihen kaikkensa. Omalla kohdalla sanoisin, että tärkeimmät jutut oli kova työnteko ja päättäväisyys, tavoitteiden asettaminen ja se, että nauttii siitä pelaamisesta, tykkää leikkiä sen pallon kanssa ja olla osa sitä joukkuetta ja nauttia siitä joukkueen pelaamisesta. Niin näillä eväillä eteenpäin. Kiitos.